Tervetuloa jälleen hotelliimme, rouva Kaija K. Laitetaanko se perinteinen deluxe-sviitti? Mä olen kyllästynyt niihin. Ymmärrän, ette tulleet yöpymään. Mutta varmaan varaa teille kuitenkin paikan High Roller -pokeriturnauksen. Tulitte ehkä rökittämään vanhoja pelikavereitanne. En tiedä, onko se väärin. Ei missään nimessä, pelaajat pelaa. Mutta ehkä ennen turnauksen alku haluaisitte nauttia hotillemme antimista. Kävisikö esimerkiksi kuntosali, squash, spa tai yllätysillallinen? Yllätystä, en pidätä hengitystä, mä haluun jättää sen kaiken taakse. On vallan selvä asia, mutta ei mitään muuta kuin rohkeasti pelaamaan. En mä rohkea oo, enkä kuolematon, mutta tiedän mä sen, minkä sydän on tiennyt kauan. Viesti jätettiin teille aikaisemmin, se on mieheltä, hän on täällä ja haluaa tavata. En aio tuntea pelkoa. Minkä takia te miestänne pelkäisitte? Tehän olette olleet naimisissa jo 20 vuotta. Onnellinen liitto. Hän pyysi muuten tuomaan hänen lääkkeensä pokeripöytään. Aion antaa sen kuolla. Miehenne, miten? En enää anna sille tilaa hengittää. Siinä tapauksessa haluatte varmaan tutustua hotellin tyynytarjontaan. Nimittäin tukehduttaminen on lempeä tapa päästä puolisopäiviltä. Mut älä unohda, että nyt lopultakin on sun vuoro. Tapatte minutkin! Ja mä voin luvata, ettei se satuta. Saanko kysyä, oletko vaihtaneet miehenne lääkkeiden tilalle myrkkykapseleita? Sä alat vihdoin viimein käsittää. Jos saan itse valita, niin vedän myrkkyä. Jos